Tampereelta ja tehdään Suomi Hip Hoppia, lepposta sellaista. No siihen kuuluu nyt tällä hetkellä me kolme, eli minä, MC Mane, sitten on Inde ja Vainoharha. Okei, no mulle kuuluu ihan hyvää tällä hetkellä ja keikkaa pukkaa ja se on hyvä juttu. Persusta on ajamisesta kipeänä ja myyntipuhelin soi aktiivisesti. Korvat tulee kipeäksi. Mä oon varmaan se tylsin jätkä, mutta ihan sama, ei mitään, keikkaa on paljon ja täällä mennään. Tänään ollaan täällä ja huomenna jossain muualla, ehkä vieläkin täällä. Katsotaan, niin ajataanko meidät pois täältä vielä. Onhan sitä tässä keritty töitä tekee ja perheen kanssa viettään aikaa, että se on vähän... Tää on tää, että tää pitää jaotella nykyään tää elämä siinä, että perheen ja työn ja keikkojen ja musajuttujen suhteen. Että kyllä sitä kaikki on keritty tekemään. Reissaa vielä pitäisi jossain vaiheessa keritä. Aikanaan 2008 käytiin nuorisopuolella heittämässä keikka ja ajateltiin, että jos tultaisi nyt tänne takaisin tänne katsoa, jos saataisiin enemmän yleisöä kuin silloin. Epäilen vahvasti. Jaa, en tiedä se, että mä oon niitä yrittänyt kysellä tältä päin, että mitä odotuksia yleisön suhteen sanottiin suoraan, että jos vanhat merkit pitää paikkaansa, niin ei varmaan paljon paskaakaan ihmisiä. Että täysillä vedetään loppuun asti. Tässä me nyt pyörittiin lähinnä, että kunhan me löydettiin perille asti navigaattori avulla, niin se oli meille se tärkein pointti, että keretään sitten keikan jälkeen katselemaan vähän mestoja ehkä vielä. Ei ole kyllä itse tullut käytyä, että kehuttu on kovasti ja oli tosi hieno juttu, että pääsi itse tänne näin nytten esiintyä. En mä kyllä nähnyt meidän nimeisiä päälavan listassa vielä, että katsotaan sitten sinä vuonna, kun se tapahtuu. Jaa, ei oikeastaan mitään sen erikoisempia. Pipefesteille mennään tuossa kuun lopussa ja katsoo sitten, että mitä tapahtuu. Asuntovaunu alle ja menoksi. Okay. No, paras festarimuisto on ehdottomasti kyllä viime vuoden Kalajoen juhannus, jossa tuli vietettyä viikon verran aikaa ja oli kyllä mahtavaa. Todella hyvät fiilikset on jäänyt sitten ja lisää semmosia. Asuntovaunulla oltiin pyörimässä ja pämppäämässä. Ja kaikille joensuulaisille terveisiä, että kuunnelkaa meidän musaa ja tulkaa keikoille ja pitäkää hauska kesä. Kyllä mä komppaan kanssa tohon Kalajoen juhannukseen, että oli kyllä niin eeppinen reissu, että ei parempaa voi olla. Ja Joensuun nuorisopuolelle Lehtosen Hannulle terveiset, vastaan niihin mun sähköpostiviestiin, enää haluaa nuorekin keikan tänne. Ei mitään, se on Kalajoella on pakko jatkaa, että jos jossain paikassa nukkuu teltassa, jos on 10 senttiä vettä yhden yön, niin ei sen paremmaksi voi pistää. Ja tosiaan ei mitään, meidät keikalle tännekin päin. Näin ees. Ilosaari Rock.